Tämän illan aiheena on Mars, punainen planeetta. Se on tunnettu ihmiskunnan parissa jo pitkään punaisena pisteenä taivaalla, ja kun vähän rupesi kaukoputket kehittymään, niin sieltähän ruvettiin jo etsimään kaiken näköistä, nähtiin kanavia ja epäiltiin, että siellä on elämääkin, ja sitten se jossain vaiheessa julistettiin täysin kuivaksi ja kuolleeksi paikaksi, ja nyt sitten sieltä on kuitenkin nykyään sit löydetty merkkejä vanhasta vedestä, joenuomia, ehkä jopa vanhoja valtameren rantaviivoja. Sieltä on tehty elämää, ja sinne matkustamisesta on peräti puhuttu ihan tosissaan tässä viime vuosina. Ja otetaan tämmöinen pieni päivitys. Mitä me tiedetään Marsista ja sen historiasta planeettana nykyään? Mitä vaaditaan Marsiin lähetettäviltä tutkimuslaitteilta? Mitä on vertaileva planeettatutkimus? Ja miltä näyttää nyt tämä miehitettyjen Mars-lentojen tulevaisuus ihan oikeasti? Ja meillä on tänään puhujana Ilmatieteen laitokselta tutkimusinsinööri Maria Hieta. Tervetuloa. No niin, kiitos ja oikein mukavaa tiistai-iltaa minunkin puolestani. Tosi mukava tulla tänne puhumaan teille Marsista. Eli minä olen tosiaan melkein 9 vuotta nyt ollut töissä Ilmatieteen laitoksella semmoisessa tutkimusryhmässä kuin planeetatutkimus ja avaruusteknologia. Ja on siis ollut Mars-instrumenttien kanssa lähinnä tekemisissä. Mars on tullut sitä kautta sitten oikeinkin tutuksi. Ensiksi mä kerron ihan lyhyesti Ilmatieteen laitoksen avaruustutkimuksesta ja sitten vähän enemmän meidän Mars-laitteista. Sitten katsotaan vähän Marsin erityispiirteitä, minkälainen planeetta se Mars on. Ja sitten mä puhun vähän vedestä Marsissa, elämän edellytyksistä ja lopuksi vähän miehitetyistä Mars-lennoista. Eli Ilmatieteen laitoksen avaruustutkimuksen historia voidaan laskea alkaneeksi 1838, silloin kun on perustettu Suomen Aleksanterin yliopiston magneettinen observatorio. Ensimmäiset mittaukset on ollut magneettisia mittauksia, on mitattu maan magneettikenttää ja sen muutoksia. Sitten on tullut mukaan revontulien havainnot, automaattiset revontulikamerat. Vuonna 1985 on aloitettu ensimmäisen avaruuslaitteen tai laitteiden rakentaminen, ja 1988 on lentänyt ensimmäiset laitteet. Ne oli neuvostoliittolaiset Phobos 1 ja 2 luotaimet matkalla Marsin kuuhun Phobokseen. No, ne missiot ei onnistuneet, mutta tämä avaruusteknologian kehitys lähti silloin liikkeelle. Ja nyt 2019 vuonna, mä laskeskelin, että me on oltu mukana melkein 50 avaruuslaitteessa. Yleensä se on joku osa jotakin suurempaa kokonaisuutta, ei kokonaisia satelliitteja tai kokonaisia laskeutujia. Mutta aika monessa ollaan oltu siis kaikkiaan mukana. Iso osa näistä on ollut Mars-missioita. Ja tällä hetkellä Ilmatieteen laitoksella tehdään avaruustutkimusta monessakin eri tutkimusryhmässä. Me tutkitaan avaruussäätä, sen vaikutusta maapalloon ja ennustusmenetelmiä. Kehitetään ennustusmenetelmiä, että voidaan varautua esimerkiksi avaruussään ilmiöitä vastaan. Sitten me tehdään avaruuslaitteiden kehitystä, rakennusta ja testausta. Tutkitaan planeettojen plasmaympäristöjä, planeettojen ja kuiden kaasukehiä. Ja tästä me päästään siihen Marsiin. Eli Marsin kaasukehän tutkimus on semmoinen, mitä meillä on tehty hyvin kauan. Tässä kuviin mä oon nyt valinnut tänne komeetta Churyumov-Gerasimenkovin, minnekä laskeutui Philae, joka siis Rosetta-luotaimen kyydissä matkusti komeetalle. Me oltiin siinä Rosetassa ja Philaessa hyvin vahvasti mukana. Sitten tässä on kuva tällaisesta avaruussääsimulaatiosta. Ja Sohossa, eli tämmöisessä aurinkoa tutkivassa observatoriossa, on kyydissä Swan-niminen instrumentti, joka on toiminut siellä yli 20 vuotta ja mittaa vedyn lyman alfasäteilyä. Tämä on hyvin historiallinen ja onnistunut avaruusmissio. No sitten sinne Marsiin, eli minkälainen suunnilleen nyt on Mars. Eli Mars on meidän naapuriplaneetta, meistä seuraava planeetta auringosta katsoen. Venus on vähän lähempänä, mutta Mars on seuraavaksi lähin. Ja Marsilla on siis 2 kuuta. Kooltaan se on maapalloa huomattavasti pienempi. Tuolla näkyy valitettavasti nyt maileena, mutta saatte tästä sen mittakaavan. Nämä on NASAlta lainattuja oikein hienoja Mars Factsheettejä. Ja Mars on kylmä verrattuna maahan. Keskilämpötila Marsissa koko pinnalla on -63 astetta.
mutta päivän tasa-ajalla kesällä voi olla plus 20. Tänne nyt on laitettu jopa plus 30, että se ei kokonaan sentään ole umpiäässä. Marsin sisärakenne on vähän erilainen kuin maapallolla. Se on aiemmin ollut ehkä enemmän nestemäinen ja Mars on ollut magneettikenttä, mutta nykyään ilmeisestikin aika stabiili. Ydin on tuollainen isompi ja osa kerroksista maahan verrattuna puuttuu. Ja kaasukehä on vain noin sadasosa meidän maapallon kaasukehästä. Suurimmaksi osaksi kaasukehä on hiilidioksidia. Painovoima on Marsissa pienempi. Se on semmoinen, toisin kuin kuulla, että kyllä siellä astronautti pysyy pinnalla, mutta että se on kuitenkin vaan 38% suunnilleen. Eli jos ihminen painaa 100 kiloa maassa, niin Marsissa ihminen painaa noin 38 kiloa. Ja tämä vertaileva planeettatutkimus, mitä me tehdään Ilmatieteen laitoksella, perustuu siihen ajatukseen, että meillä on kivisiä planeettoja, esimerkiksi Maa, Mars ja Venus, jotka samassa aurinkokunnassa on syntynyt samoihin aikoihin, mutta kehittyneet hirveän erilaisiksi. Me ollaan tutkittu, minkälainen Mars, Maa ja Venus on nytten, ja me voidaan luultavasti oppia jotakin myös meidän omasta maapallosta, kun me pohditaan ja tutkitaan sitä, miten esimerkiksi Mars on kehittynyt sellaiseksi kuin Mars nyt on, tai Venus. Ja etenkin ilmakehä kiinnostaa meitä tuolla Ilmatieteen laitoksella. Eli tutkimalla Marsin ilmakehää me halutaan oppia lisää maapallon ilmakehästä. Eli vaikka Maa ja Mars ensin tuntuu hyvinkin erilaisilta, niin niistä on löydettävissä yhtäläisyyksiä. Marsin vuosi on noin 2 kertaa maapallon vuoden pituinen, mutta Marsilla on vuoden ajat samalla tavalla kuin meillä maapallolla. Tässä tämä alempi kuva sitä havainnollistaa. Ja Marsin napajäätiköt muuttaa muotoon sen vuoden aikojen mukaan. Eli silloin kun meillä on talvi, napajäätikkö kasvaa ja toisella puolella alkaa kutistumaan. Ja sitten kun meillä on kesä, niin se napajäätiköllä oleva hiilidioksidi alkaa sublimoitumaan kaasukehään. Sitten meillä on akselin kallistuskulma lähes sama kuin maapallolla. Eli pyörimysakselin kallistus tuolla näkyy. Lähes samat asteet. Se tarkoittaa sitä, että nämä vuoden ajat on suunnilleen samanlaiset, hyvin samantyyppiset. Ja Marsin pyörähdysaika on melkein sama kuin meidän maapallolla, eli vuorokausi on melkein yhtä pitkä. Siinä on noin 40 minuuttia eroa. Ja sillä me saadaan yö ja päivä Marsiin, kuten meillä maapallolla. Ja nämä sitten aiheuttaa sen, että Marsin kaasukehän liikkeet itse asiassa on hyvin samantyylisiä kuin maapallolla. Marsista sitten sen sijaan puuttuu semmoiset, mitä sitä sanoisi nyt, niin kuin hankalat tekijät, niin kuin meret ja puut ja järvet, että se on hyvin paljon yksinkertaisempi. Mutta sitä kaasukehän liikkeitä tutkimalla me yritetään parantaa meidän ymmärrystä maapallon kaasukehästä. Meidän tutkimusryhmä on muun muassa ottanut säämallin, jota käytetään maapallon sään ennustamiseen, ja vienyt se Marsiin. Ja sitten katsonut vähän, mitä tapahtuu, ja pystytäänkö me tekemään siihen jotain korjauksia ja viemään se korjaus takaisin maapallolle. Tämä on yksi meidän tärkeimmistä tutkimusaloista Marsiin liittyen. No, jotta me päästään sitä Marsin kaasukehää tutkimaan, me tarvitaan sinne mittalaitteita. Meidän Ilmatieteen laitoksen tutkimusryhmä on rakentanut Mars-instrumentteja 90-luvulta asti. Ensin alettiin rakentaa paineinstrumentteja yhteistyössä Vaisalan kanssa. Eli Vaisala on suomalainen firma, jolla on maailman parhaat sääasemat maan päällä. Eli miksei vietäisi niitä Marsiin, näin kärjistetysti. Mutta käytännössä teknologia saadaan Vaisalalta ja sitten me tehdään siitä itse Mars-kelpoisia instrumentteja. No, ensimmäinen missio, missä me oltiin mukana, oli Mars 96, joka oli mahtava. 2 iskeytyjää ja muutama pinta-asema sisältävä valtava venäläinen missio. Mutta valitettavasti se ei päässyt edes maapallon kiertoradalle asti. Sen jälkeen me oltiin mukana NASAn Mars Polar Landerissa 97. No, Mars Polar Lander hiljeni laskeutumisen jälkeen. Sitten olimme eurooppalaisessa Beagle 2 laskeutujassa
Ilmeisesti Beagle laskeutui, mutta ei ikinä soittanut kotiin. Vihdoin 2007 lähti NASAn Phoenix-laskeutuja, joka onnistui laskeutumaan Marsin Pohjois-Novan lähettyville. Ja siellä meidän painemittari hienosti raksutti sen Phoenixin toiminta-ajan. Ja Phoenix oli ensimmäinen Mars-laskeutuja, joka löysi vettä, eli tiedettiin, että Marsissa varmasti on vesijäätä. No sen jälkeen meille tuli mukaan kuvioihin myös kosteusinstrumentti, eli ne on instrumentteja, jotka mittaa sitä Marsin kaasukehän kosteutta hyvin lähellä pintaa. Ja me toimitettiin NASAn tähän isoon Curiosity roveriin paine- ja kosteusmittalaitteet. No sen jälkeen me oltiin mukana eurooppalaisessa ExoMars 2016 missiossa. Siinä lähti satelliitti Tracecast Orbiter ja laskeutuja, joka oli tämmöinen laskeutumisdemonstraatiomissio. Meillä oli pieni sääasema siinä laskeutujassa ja se laskeutuja ei onnistunut laskeutumaan, vaan tuli tämmöinen NS Hard Landing sinne planeetan pintaan. Ja nyt meillä on sitten kaksi uutta missiota viritteillä tai tulossa, NASAn Mars 2020 rover ja sitten toinen osa ExoMars-missiota, ExoMars 2020, missä on eurooppalainen roveri. Näistä kohta vähän lisää. Mutta jos me halutaan oikeasti tutkia sitä Marsin kaasukehää, niin meillä on hirveän vähän dataa, jos meillä on se yksi mittauspiste siellä Marsin pinnalla. Tällä hetkellä meillä on siellä se Curiosity rover. Meillä on se yksi mittauspiste pinnalla ja sitten tietenkin satelliitteja, mitkä havainnoi sitten kaasukehää vähän korkeammalta. Mutta sillä ei ihan hirveästi tehdä vielä sääennustemalleja Marsiin. Me tarvittaisiin sinne lisää mittauspisteitä. Olisi tosi mahtavaa, että me saataisiin nyt tänne 2020 missiot Marsiin, mutta meillä on myös toinen idea. Tämmöinen Mars-laskeutuja nimeltä METNET. Sitä on kehitelty jo aika pitkään, edelleen laukaisua odotellessa. Mutta METNET on nyt sitten tässä oikealla kuvassa luonnollisessa koossaan. Tämä on prototyyppi, ei lentävä METNET. Mutta ajatuksena olisi pieni, yksinkertainen sääasema, jota me voitaisiin tiputella ympäri planeetan pintaa. Ei niin väliä, miten se laskeutuu. Se on aika nopeasti tuleva iskeytyjä, mitä tämä varjo hiukkasen vain hidastaa. Ja sitten se jää töröttämään siihen planeetan pintaan ja lähettämään säätietoja. Sitten me saataisiin oikeasti sieltä koko planeetan pinnalta sitä informaatiota, mitä syöttää niihin meidän sääennustemalleihin Marsissa. No tässä kuvissa sitten on keskellä meidän kosteusmittalaite. Tämä on se versio, mikä on lähdössä tänne ExoMars-laskeutujaan. Se on noin 45 grammaa, mahtuu kämmenelle. Tämän valkoisen filterin takana on se varsinainen mittausanturi. Se on pölyfiltteri, koska Marsissa on paljon pölyä, ja tämän anturin täytyy olla kosketuksissa sinne kaasukehään, niin me on suojattu se pölyfiltterillä. Hyvin samanlainen on sitten tähän tänne NASAn uuteen roveriin. Sitten kaikista vasemmanpuolimmaisin on meidän uusin versio paineinstrumentista. Sekin on tuommoinen 60 grammanen kämmenelle mahtuva pieni laite. Ja tämä on nyt tämä ExoMars-paineinstrumentti. NASAn roverin instrumentti on hyvin samannäköinen. Tässä on pieni putki, joka johtaa tänne laatikon sisälle. Ja laatikon sisällä on meidän herkät anturit. Ja putki tulee sitten ulos sieltä esimerkiksi roverin kannelta. Eli me voidaan se paineinstrumentti pitää lämpimässä siellä laskeutujan sisällä ja putkella johtaa sinne mitattava kaasu. Sen sijaan kosteusinstrumenttiraukka joutuu kärsimään niitä Marsin suuria lämpötilavaihteluja siellä altistuneena ulkoilmalle. Tässä on sitten kuvia marssilaisten ilmapuolustuksen jäljistä. Täällä ylimpänä on ensinnäkin Beagle, miltä se suunnilleen näytti. Eli Beaglella on tämmöiset avautuvat aurinkopaneelit, joita se avasi kun kukan lehtiä. Ja siellä kuvasta, tämä on siis, Beagle on siis todella löytynyt sieltä Marsin pinnalta, tämä on oikea kuva, hirisekameran kuva. Ja tästä kuvasta nähdään se, että Beaglen viimeinen paneeli ei ole avautunut. Ja sen viimeisen paneelin alla olisi ollut se antenni, millä se kommunikoi maahan. Eli Beagle laskeutui onnistuneesti, mutta ei koskaan saanut yhteyttä maahan. Sitten täällä alhaalla on tämä Mars Polar Lander ja vieressä siihen meidän tekemä instrumentti. Ja Mars Polar Lander ei koskaan ole löytynyt. Eli sitä ei vieläkään tiedetä, mitä Mars Polar Landerille tapahtuu. Mutta siitä on ihan hyvä arvaus. Se tehtiin niin kuin NASAn
NASAn mukaan halvalla ja nopeasti, ja saatettiin jättää välistä joitain tärkeitä testejä. Ja jälkeenpäin on sitten huomattu, että laskeutumisen aikana tapahtuneet tärinät ovat saattaneet laukaista Mars Polar Landerissa sellaisen anturin, että se kuvittelee, että se on jo laskeutunut. Eli Mars Polar Lander on saattanut luulla ollensa laskeutunut, sammuttanut moottorit ja sitten pudonnut loppumatkan. Sitten, niin tässä on tämä pienen pieni, tässä tämä on meidän siis Beagleen tekemä paineinstrumentti, hyvin, hyvin pieni ja kompakti. Nyt vasemmalla puolella on nyt sitten tämä ExoMars 2016 laskeutumismoduulissa ollut sääasema, mistä me oltiin osa. Ja se oli mukana samassa laukaisussa kuin Tracecast Orbiter, joka tällä hetkellä kiertää Marsia kyllä onnistuneesti. Mutta tämä laskeutumisyksikkö sitten todella ei onnistunut laskeutumaan. Tässä on palasia Schiaparellista. Tälle moduulille annettiin nimeksi Schiaparelli. Ja se löydettiin hyvin pian, koska tiedettiin niin tarkkaan jo, minne Schiaparelli oli laskeutumassa. Ja se viimeiseen asti lähetti telemetriaa, kunnes Schiaparellikin raukka luuli olevansa jo pinnalla. Ja ilmeisesti päästi varjonsa ja tipahti loppumatkan. Siellä ne on palasina Marsin pinnalla meidän laitteet. No sitten iloisempiin juttuihin. Eli tässä on nyt Curiositin ottama selfie, eli tämä NASAn suuri auton kokoinen kulkija. Selfiestä löytyy meidän kosteusinstrumentti täältä kaulasta. Tuossa on lähikuva vielä täällä. Törröttää tuo pieni filtteri. Näkyy, mikä on se meidän kosteusinstrumentti filtteri. Sitä on hauska bongata näistä Curiositin selfieistä. Eli tämä on laskeutunut jo 2012 ja toimii hienosti edelleen. Painemittari on tässä vasemmassa reunassa. Hyvin samantyyppinen kuin mitä oli se ExoMarsin mittari pari kalvoa sitten, mutta pikkusen yksinkertaisempi. Vaikka me tehdään lähes samantyyppisiä instrumentteja, me tehdään niistä aina vähän parempia kuin edeltäjä. On uusia antureita ja uusia menetelmiä kalibroida ja rakentaa. Ja aina seuraava on edellistä parempi. Tässä on sitten tutkimustuloksia, mitä esimerkiksi meidän instrumenteilla on saatu. Eli me on onnistuttu nappaamaan pölypyörre meidän painedataan. Tämä sininen käyrä on meidän paineinstrumentin mittausdataa. Ja täällä tämä iso pudotus on tapahtunut samaan aikaan kuin tuulianturi. Tämä vihreä käyrä on täällä havainnut tuulen suunnan muuttuvan edestakaisin. Curiositylla oli pitkään käynnissä sellainen kampanja, että se yritti kuvata myös samaan aikaan pölypyörteen. Ja muistaakseni sitä viime vuonna onnistuikin. Tämä nyt on joku, tai ei välttämättä ole juurikin tämä mitattu pyörre. Mutta että pölypyörteitä esimerkiksi me voidaan mittailla. Sen lisäksi tietenkin, että me mitataan joka päivä. Me mitataan, miten paino nousee ja laskee vuorokauden aikana, vuoden aikana ja vuodesta toiseen. Tässä on sitten tämä NASAn uusi iso roveri, jolla vielä ei ole nimeä. Se on nyt vaan Mars 2020 -missio, mutta tulee luultavasti saamaan oman nimen. Se on rakennettu osittain Curiositin varaosista, että on hämmentävän samannäköinen, mutta sitten monet instrumentit on paranneltuja versioita edellisistä. Eli niin kuin meilläkin on kokonaan uudet laitteet. Eli me toimitetaan paineinstrumentti nimeltään MEDA PS ja kosteusinstrumentti nimeltään MEDA HS. MEDA on se koko paketti, mihin me kuulutaan, eli se on tämmöinen ympäristömittauspaketti, käytännössä sääasemapaketti. Tässä on sitten nämä MEDAn laitteet, eli tällaisia pieniä käteen mahtuvia instrumentteja. Tämä laukaistaan 2020. Toinen 2020 -missio on siis ExoMars, joka on eurooppalais-venäläinen. Tähän liittyy nyt pieni eurooppalainen roveri ja pinta-asema, jonka päältä se roveri rullaa sitten tutkimusmatkoilleen, eli tässä oikeassa kuvassa. Ja me ollaan nyt tässä pinta-asemassa. Siis sääasemalle on ihan ok pysyä paikallaan. Se on aivan hyvä paikka meille. Mutta tämä roveri lähtee sitten ottamaan näytteitä, poraamaan. Sillä on 2 metrin pora, jolla se pystyy syvältäkin pyydystämään mielenkiintoisia kivinäytteitä ja analysoimaan niitä siellä Marsin pinnalla. Tämä rover on saanut nimekseen nyt Rosalind Franklin -roveri. Ja meidän laitteet on nyt nimeltään Meteo P ja Meteo H. Ja sekä nämä MEDAn että Meteon laitteet
nämä on jo rakennettu, testattu, kalibroitu ja toimitettu. Eli aikataulut tällaisille missioille on siis hurjan pitkiä. Et kehitystyö on aloitettu jo vuosia sitten ja laitteet nyt on meiltä lähtenyt jo viime vuonna. Ja 2020 on vasta laukaisu. Eli sitten se 2 vuotta käytetään vielä koko systeemin kasaamiseen ja testaamiseen. Et yhteensä puhutaan varmaan 5-6 vuodesta, mitä meillä kestää siitä, että me aletaan rakentaa laitteita jotakin missioita varten. No, me testataan hyvin pitkälti itse nämä meidän avaruuslaitteet. Ja mitä se avaruuslaite joutuu elämänsä aikana kokemaan? No, jokainen laite joutuu ainakin kokemaan sen laukaisun. Siihen liittyy tärinöitä ja mahdollisesti shokkeja. Sitten Mars-laitteet joutuu kokemaan yleensä laskeutumisen. Sitten me joudutaan testaamaan eri lämpötiloja, toimiiko se laite nyt varmasti siellä Marsissa. Ja meidän kosteusinstrumentit, jotka on siellä altistuneena sille ulkoilmalle, testataan -135 asteeseen asti. Eli ne pystyy toimimaan niin kylmässä. Ja sitten pluspuolella ehkä sinne +70. Se nyt ei Marsissa nyt ehkä ole sellainen realistinen ulkolämpötila, mutta kaikki instrumentit myös joudutaan steriloimaan ennen Marsiin lähettämistä. Sterilointilämpötila saattaa olla 125 astetta esimerkiksi. Et meidän pitää valita sellaisia materiaaleja ja asioita, mitkä toimii sekä tosi kuumassa että tosi kylmässä. Tässä on nyt kuvissa täristystestaus. Tämä ei ole meidän omasta labrasta, tämä Otaniemestä. Tuolla on pusseihin tiiviisti suljettuna meidän lentolaitteita. Ja ne on sitten kiinnitetty tämmöiseen täristimeen, joka niitä vatkaa ylös alas. Sitten vaihdetaan puolelta toiselle ja ravistetaan joka suuntaan. Tässä oikealla on shokkipöytä. Ja laite, jota testataan, kiinnitetään tänne esimerkiksi tuonne päähän. Ja sitten tällä vasaralla annetaan toisesta päästä isku, joka sitten kulkee sitä pöydän pintaa pitkin sinne testattavalle laitteelle. Nämä on ihan hauskoja testejä. Sitten jos meillä on tämmöinen mittaava laite, se täytyy kalibroida. Eli meidän instrumentit esimerkiksi lähettää raakadatana taajuutta. Meidän pitää pystyä sitten se taajuus yhdistämään siihen mitattavaan suureeseen, esimerkiksi paineeseen. Että mitä painetta ja lämpötilaa mikäkin taajuus esimerkiksi vastaa. Ja sitä me tehdään omassa labrassa tosi paljon. Yhden instrumentin testaus saattaa kestää 6 kuukautta. Tässä kuvassa on 3 sinne NASAn roveriin lähtevää paineinstrumenttia. Eli me ei koskaan laiteta tavallaan kaikkia pelimerkkejä yhteen hevoseen. Meillä on lentomalli ja sitten meillä on varamalli. Sen lisäksi meillä saattaa olla vielä muita malleja. Esimerkiksi kvalifikaatiotestimalli, jota kidutetaan enemmän vielä kuin lentomalli ja testataan rankemmin. Tai sitten saattaa olla jonkinnäköinen kalibraatiotestaus tai referenssimalli, mikä jää meille itselle. Tässä toisessa kuvassa on tyhjiökammio, jonka sisällä on kosteusinstrumentteja, ja ne on yhdistetty sitten meidän mittausjärjestelmään, joka luo sinne kammion sisälle meille Mars-olosuhteet. Se Marsin paineen, lämpötilan, hiilidioksidin ja erilaisen määrän vettä, kun me halutaan mitata sitä kaasukehän kosteutta. No niin, sitten mennään jo sitten tuleviin missioihin. Mä keräsin tähän vähän nytten, että mitä sinne Marsiin on lähdössä näiden NASAn ja ExoMarsin lisäksi. Eli Kiina on yllättäen ilmoittanut, että heiltä lähtee satelliittia laskeutua 2020, siis todella mielenkiintoista. Täällä kuvassa on kiinalainen roveri. Sitten Yhdistyneet Arabiemiirikunnat lähettää tällaisen mission kuin EMM Hope 2020. Intia on onnistuneesti osoittanut kykenevänsä tekemään jo Mangalayaan 1 Marsia kiertämään, on toiminut jo yli 4 vuotta. Nyt on lähdössä Mangalayaan 2 2022-2024 aikaikkunassa. Sitten on tällainen iso missio, Japani, NASA, Ranska yhteistyössä puuhaavat Mars and Moons Exploration -missiota, jonka on tarkoitus hakea näyte Marsin kuusta Foboksesta, noin 2024. No, SpaceXllä on vähän ollut vaihtelevia suunnitelmia. Että nyt viimeisin tieto on, että 2022 lähtisi Marsiin tämmöinen demomissio testaamaan raketteja ja laskeutumisjärjestelmiä. Sitten Japanilla on Mars Terahertz -mikrosatelliitti. Luotaan ja laskeutuu ja suunnitteilla. Tästä löytyy tosi vähän tietoa, että en tiedä, miten on aikataulut pitänyt siellä.
Tässä havainnekuvassa alhaalla on tämä SpaceXn uusi iso raketti PFR ja Starship siinä päässä. No, katsotaan nyt sitten itse planeettaa vähän tarkemmin, että mitä sieltä löytyy. Ensinnäkin se on punainen. Se on ollut selvä jo pitkään. Marsin kaasukehä myös on punainen, koska siinä on pöly. Eli Marsin koko planeettaa peittää semmoinen ohut pölykerros. Ja se punainen väri tulee rautaoksidista, eli ruosteesta käytännössä. Siellä pinnalla otetuissa kuvissa se Marsin pinta näyttää ehkä enemmän semmoiselta toffeen väriseltä. Se on se niin kuin pinnan väri ehkä, ei niinkään punainen, mutta ehkä toffee. Sitten Marsilla on napajäätiköt. Tässä näkyy pohjoinen napajäätikkö. Eteläistä nyt tässä kuvassa ei näy. Ja ne siis pienenee ja suurenee sen mukaan, mikä vuoden aika on meneillään. Ja napajäätiköt on osittain hiilidioksidijäätä ja osittain vesijäätä. Ja se hiilidioksidijää siellä joko sublimoituu tai härmistyy sinne navalle. Sitten tässä keskellä planeettaa kulkee valtava kanjoni, Valles Marineris, mikä yleensä kuvissa pistää silmään. Ja sitten täällä vasemmassa laidassa nyt on Tarsiksen tulivuorialue, missä näkyy valtavia tulivuoria. Toinen puoli ei ole niin kiinnostava. No, tässä on nyt kuvassa aurinkokunnan planeettoista korkein vuori, Olympus Mons. En sano koko aurinkokunnan korkein, koska yhdeltä asteroidilta löytyy korkeampi rakennelma tai siis muodostelma, mutta planeetoista tämä on ehdottomasti korkein. Olympus Mons on siis tämä suuri tässä olemassa kuvassa. Se on kilpitulivuori, melkein 25 kilometriä korkea, siis aivan valtava. Maapallon mittakaavassa hahmottelin sitä vähän tähän, siis se on tämmöinen Suomen kokoinen tulivuori. Eli Mars on ollut vulkaanisesti tosi aktiivinen, mutta se on ollut miljardeja vuosia sitten ja pitkän aikaa. Viimeisinkin näistä Tarsiksen alueen vuorista tämä Alin Tarsia Mons on sammunut vähintään 10 miljoonaa vuotta sitten. Mahdollisesti paljon, paljon kauemmin sitten, mutta ainakin 10 miljoonaa vuotta on ollut hiljasta. Tällä hetkellä siellä ei enää ole havaittu tulivuoritoimintaa. Sitten tämä Valles Marineris -kanjoni. Tämä on aurinkokunnan suurimpia kanjoneita. Täällä vasemmalla alhaalla on verrattu Valles Marineris -kanjonin kokoa USA:n mantereeseen, ja täällä on tuo pienempi liru on Grand Canyon. Eli puhutaan siis aivan valtavasta muodostelmasta. 4000 kilometriä pitkä, 200 kilometriä leveä, 7 kilometriä jopa syvä. Mutta toisin kuin Grand Canyon, tämä ei ole muodostunut pelkästään veden vaikutuksesta, vaan tämä on enemminkin sellainen valtava repeämä Marsin kuoressa. Mutta vesi luultavasti on käynyt täällä kanjonissa muodostamassa tällaisia jälkiä. On valuma-alueita, mitkä näyttää aivan selvästi sillä, että siellä on ollut vettä. Mutta tällä hetkellä siellä ei ole virtaavaa vettä. Pölymyrskyt on yksi sellainen Marsin ominaispiirre. Eli Marsissa painovoima on pieni ja siellä on paljon pölyä. Silloin tuuli pystyy nostamaan koko planeetan peittäviä valtavia pölymyrskyjä, jotka kestää kuukausia. Ja tuulen nopeus voi olla 100 kilometriä tunnissa, mutta se myrsky ei silti välttämättä ole voimakas, vaan se saattaa olla silti sellainen meille ei niinkään tuhoava. Eli jos olette katsonut tämän Yksin Marsissa -elokuvan, siinä pölymyrsky tekee tuhojaan, niin Marsin pölymyrsky ei Marsissa oikeasti ole sellainen, mikä kaataa rakennuksia tai rovereita. Mutta se pöly silti saattaa peittää esimerkiksi auringonvalon todella täydellisesti. Ja yksi suurimmista havaituista myrskyistä tapahtui viime kesänä. Ja sen myrskyn jälkeen hiljeni Opportunity-kulkija, joka melkein 14 vai 15 vuotta siellä Marsin pinnalla oli jo tehnyt mittauksia. Eli Opportunity oli niin pitkän aikaa, niin vähällä sähköllä paneelit oli pölynpeitossa, että siihen ei enää saatu yhteyttä. No, mitä me tiedetään nykyään vedestä Marsissa?
No me tiedetään, että sitä on paljon. No riippuu toisaalta mihin vertaa. Jos verrataan maahan, niin sitä ei ole paljon. Mutta jos verrataan kuuhun, se on tosi paljon. Eli ainakin 21 miljoonaa kuutiokilometriä. Se on jäänä, sitä on pinnan alla, navoilla. Ja voi olla pinnan alla myös päivän tasaajalla asti. Eli sitä on paljon laajemmin kuin aiemmin ajateltiin. Ja myös kaasuna ilmakehässä tai Marsin kaasukehässä. Tätä vettä on vaihtelevia määriä, mitä mekin siis mitataan siellä pinnalla. Ja nykyään Marsin olosuhteet on semmoista, että vesi ei siellä pinnalla voi esiintyä nesteenä. Se alkaa kiehumaan. Sen sijaan siellä pinnan alla jäänä se saattaa säilyä pitkiäkin aikoja. Mutta Marsissa on merkkejä siitä, että siellä pinnalla on joskus ollut virtaavaa vettä. Ja tässä on tällainen kuva Marsista, joka saattaisi viitata siihen, että siellä on ollut ihan viime aikoina virtaavaa vettä. Täällä näkyy tällaisia valumajälkiä. Ne saattaa olla vettä tai ne saattaa olla pölyä. Se ei ole ihan selvää. Sitä ei ole pystytty vielä niin tarkkaan havaitsemaan, että mikä se on, mikä siellä valuu. Tässä tämä väärä värikuva näyttää Marsin pinnan alla olevaa jääkerrosta, vesijääkerrosta. Se ei ole näin sininen, se on värjätty siniseksi jälkeenpäin, mutta se saattaa olla siis hyvin lähellä pintaa, puhutaan metreistä tai kymmenistä metreistä, ja se jääkerros saattaa olla todella paksu. Sitten täällä vasemmalla on kuva Korolev-kraatterista. Kaikki tämä valkoinen on vesijäätä, ja siellä kraatterissa on onnistunut pysymään jäänä. Ja sitten viime vuodelta tämmöinen mielenkiintoinen tieteellinen julkaisu, että Mars Express on havainnut nestemäistä vettä etelänapajäätikön alla. Siellä on korkeampi paine ja se vesi on mahdollista, että se pysyy siellä nestemäisenä. Tämä on tietenkin semmoinen havainto, että kukaan ei ole käynyt vielä poraamassa, katsomassa, mutta se on tutkahavainto. Siellä on semmoinen tutkaheijastus, mitä ei ole pystytty selittämään vielä millään muulla. Tämä on hyvin, hyvin jännittävä. Siitä ei ole siis myöskään kuvaa, koska sitä kukaan ei ole käynyt siellä vielä kuvaamassa. Sitten muinainen vesi Marsissa. Eli nyt on hyvin vahvoja merkkejä siitä, että Mars on ollut aiemmin märkä. Kaikki tutkijat on lähes yksimielisiä siitä, että Marsissa on aiemmin ollut vettä, mutta se veden määrän arvio ehkä heittelee. Eli semmoisen lukeman löysin, että 35-75% pinnasta on saattanut olla veden peitossa. Tässä on täysin taiteilijan näkemys asiasta. Eli mahdollisesti tämä Marsin pohjoispuoli on ollut suurta merta, ja me ehkä nyt nähdään rantaviiva, joka joskus on ollut Marsin oikea rantaviiva. Vesiä todennäköisesti on ollut suolasta vettä, ja se, että siellä on vettä, viittaa siihen, että Mars on ollut lämpimämpi, ja siellä on ollut paksumpi kaasukehä, joskus muinoin. Et tästä tarvittaisiin ehdottomasti lisää tietoa, enemmän tutkimuksia, koska nyt me tiedetään vielä vähän liian vähän, että me voitaisiin sanoa suoraan ne varmasti, miten se on ollut. Aiheesta on myös Fingerpori-vitsi. Täällä Heimo Vesa haastatellaan ja Heimo Vesa vastaa, että Marsissa on joskus ollut vettä, mahdollisesti jopa alkeellista elämää. Siitä on tullut Ilta Fingerporiin otsikko Lähinaapurin kostea menneisyys, elämä oli ja meni. Sitten jos me katsotaan, minne nämä Mars-laskeutujat ovat laskeutuneet, niin tämä mahdollinen rantaviiva on ollut aika suosittu. Sieltä löytyy Spirit, Curiosity, Beaglen piti laskeutua sinne. Rosalind Franklin laskeutuu kuvitellun rantaviivan lähettyville. Siellä on ollut Sojourner, Opportunity, Schiaparelli. Tämä on siis hyvin suosittu kohde. Mutta tietenkin Phoenix oli tuolla pohjoisessa kaivamassa sitä pohjoista vettä, ja Polar Lander oli täällä etelänavan tietämillä. InSight, joka on nyt laskeutunut vähän aikaa sitten, NASAn InSight-missio, ei varsinaisesti ole etsimässä mitään elämänmerkkejä eikä vettä, vaan se etsi sellaisen hyvin rauhallisen ja NS-tyylisen paikan, minne rauhassa porata ja odotella sitten seismistä toimintaa ja mitata Marsin lämpötilaa ja muuta tällaista. Että se ei tähdä nyt tänne elämää etsimään. Tässä näkyy myös muita missioita, jotka on onnistunut tai epäonnistuneet.
No, elämä Marsissa. Se on varmasti semmoinen, mikä kiinnostaa. Ja se kiinnostaa myös tutkijoita. Se kiinnostaa NASAa, se kiinnostaa ESAa, se kiinnostaa kaikkia. Mä vähän jäsentelin tätä kysymystä, että miten tätä nyt lähestyisi. Onko Marsissa elämää nyt? Onko siellä elämän edellytyksiä jossain päin Marsia? Onko siellä joskus ollut elämää? Voidaanko me löytää muinaisen elämän merkkejä? Ja onko siellä joskus ollut elämän edellytyksiä? Tällaisia kysymyksiä tällä hetkellä pohditaan. Tässä oikealla puolella kuvassa on Vikinglanderi, joka etsi elämää. Ja ExoMars rover, joka laskeutuu 2020. Ja tähän hahmottelin tällaisia tylsähköjä vastauksia, että onko Marsissa elämää? Ehkä. Kukaan ei sano, että ei olisi missään nimessä. Ehkä. Se elämä saattaa piileskellä pinnan alla, ehkä siellä meressä, ehkä siellä ikijäässä. Me emme tiedä, mutta vastaus ei välttämättä ole ei. Onko Marsissa elämän edellytyksiä? Ehkä. Siellä voi olla sellaisia paikkoja, mistä löytyy jonkinlaista elämää. Onko Marsissa joskus ollut elämä? Sekin on ehkä. Sitä yritetään etsiä edelleen. Toivo ei ole mennyt. Ja onko siellä joskus ollut elämän edellytyksiä? Tämä on hyvin vahva ehkä. Curiosity on Gale Crateria tutkiessaan muun muassa todennut, että sieltä löytyy asioita, mitkä joskus on mahdollistanut elämän Marsissa. Mutta vaikka me voidaan sanoa aika varmasti, että elämän edellytyksiä on ollut, niin se ei tarkoita sitä tietenkään, että siellä olisi ollut elämää. Se on vielä yksi suuri kysymys, mihin etsitään vastausta. No, tämmöisiä kriteerejä, mitä tarkastella, on muun muassa se vesi. Että meidän tuntema elämä tarvitsee vettä. No, tietenkään se ei tarkoita sitä, että marssilainen elämä tarvitsee vettä, mutta me etsitään sitä nestemäistä vettä. Me etsitään vesijäätä. Me tutkitaan sen veden suolapitoisuutta, pH:ta esimerkiksi. Sitten olosuhteella on merkitystä, minkälainen lämpötila siellä on, miten rajusti lämpötilat vaihtelee, pystyykö siellä joku elämä pysymään hengissä, miten voimakas on UV-säteily, auringosta tuleva säteily, kosminen säteily. Onko siellä rakennusaineita elämän käyttää, löytyykö hiiltä, vetyä, typpeä, happea, tämmöisiä, mitä me tiedetään ainakin, että elämä maan pinnalla tarvitsee. Onko se pinta esimerkiksi toksinen ja myrkyllinen. Marsin pinta esimerkiksi on semmoinen, että me ei uskota, että Marsin pinnalta löydetään mitään mikrobeja. Siellä on paljon säteilyä ja se on toksista. Siellä on myrkyllisiä yhdisteitä. Sitten onko raskasmetalleja liikaa. Ja tarvitaan energianlähde. Se voi olla aurinko tai se voi olla joku muu. Se voi olla vaikka hapettuminen. On maan pinnalla, tai maassakin on elämää, joka ei tarvitse aurinkoa. Tällaisia asioita tutkitaan ja etsitään. Sitten mennään pohtimaan vähän miehitettyjä Mars-lentoja. No, miksi mennä Marsiin? Siihen voi olla tosi monta syytä. Me voidaan tutkia Marsia. Tutkitaanko me sitä paremmin lähettämällä sinne ihmisiä kuin robotteja? En tiedä, tähän eri ihmiset antaa eri vastauksia. Pitääkö meidän lähteä leviämään aurinkokuntaan pois maaplaneetalta, ettei me ole pelkästään kahlittuneita tähän yhteen planeettaan? Kenties. Pitääkö meidän päästä turvaan? Ehkä sekin tulee vastaan. Mutta syytä voi olla moni. Tai sitten on vaan se, että because we can, koska me halutaan mennä sinne. Kaikki on ihan hyviä syitä. Ja tällä hetkellä NASAn suunnitelma on mennä ensin kuuhun ja sitten vasta Marsiin. Ja Marsin lento olisi joskus 30-luvulla. Sitä teknologiaa NASA jatkuvasti kehittää. Että tämä on tulossa. ESA, Intia ja Japani, tällä hetkellä ei suunnitelmia. Ainakaan minulla tiedossa. Kiina on ilmoittanut, että joskus 40-60 akselilla ehkä. Venäjä 40-45 myöskin ehkä. Ehkä olette kuulleet Mars One-hankkeesta. Tarkoitus oli tehdä tosi TV:tä ja treenata ihmisiä Mars-missiolle. No, sille tuli konkurssi. Mars One ei enää ole olemassa. SpaceXllä on tällä hetkellä hurjat suunnitelmat. Eli SpaceX haluaisi lähettää ihmisiä Marsiin jo 2020-luvulla. Sitä varten on tämä iso raketti BFR ja Starship kehittäjillä. SpaceXllähän oli Red Dragon Mars-laskeutuja kehityksessä, mutta Red Dragon ei ole enää nyt, se on tämä Starship. Sitten tässä on, mä oon kerännyt kuvia siitä, miten ihmisiä voitaisiin ehkä Marsissa asuttaa. Tällä ihan ylhäällä on kuva NASAn tällaisesta kilpailusta. Ehdottakaa 3D-printattavaa Mars-asumusta. Eli
saatavilla olevista materiaaleista paikan päällä rakennettaisiin jonkinnäköinen asumus. Se olisi yksi vaihtoehto. Yksi vaihtoehto on porautua pinnan alle suojaan säteilyltä. Pinnan alla saattaa olla myös saatavissa vettä. Tässä on tämä seuraava kuva, esittää asumusta pinnan alla. Tämä on oikein hyvä vaihtoehto. Sitten täällä alla on NASAn Deep Space Habitat, mikä on 2012 kehitetty tällainen testiympäristö, missä NASA tutkii sitä, minkälainen asumus voisi toimia Marsissa. Ja sitten täällä on havainnekuva kasvihuoneesta Marsin pinnalla. Et todennäköisesti siellä täytyisi kasvattaa ruokaa, että siellä pystytään omavaraisesti selviämään. No mitä se vaatii sitten ihmiseltä, se Mars-lento? Nämä kuvat on lainattu taas NASAlta. NASAlla on hyvä tällainen Hazards-sarja. Eli ensinnäkin ihmiselle on hyvin vaarallista säteily maapallon ulkopuolella. ISS-avaruusasema kiertää vielä maapallon magneettikentän sisäpuolella, ja sielläkin astronautit saa valtavasti säteilyä, ja heillä on siis kasvanut syöpäriski koko loppuelämän. Puhumattakaan siitä, että lähdetään vielä maapallolta pidemmälle matkalle. Säteilyltä pitää pystyä suojautumaan jollakin tavalla. Se vaikuttaa ihmisiin, ei edes pelkästään niin, että 50 vuoden päästä saa syövän, vaan se voi vaikuttaa myös paljon nopeammin hermostoon, ihmisen toimintaan. Ja säteilyä tulee sekä auringosta että avaruudesta joka puolelta. Tältä pitää pystyä ihmisten suojautumaan. Sitten yksi vaara ihmiselle on eristys, olla yksinään avaruusasemalla. Astronautithan jatkuvasti työskentelee ISS:llä, mutta on eri asia vielä olla hyvin kaukana maasta ja suljetussa ympäristössä, josta et ole pääsemässä pitkään aikaan pois. ISS-lennotkin yleensä on muutaman kuukauden, ehkä 2-3 kuukautta, ja Mars-lento olisi varmasti paljon pidempi. Se on, sanotaan, 9 kuukautta sinne, vähän aikaa Marsin pinnalla, 9 kuukautta takaisin esimerkiksi. Miten selvitä siitä eristyneisyydestä? Kestätkö sinä niitä muita ihmisiä siellä? Tuleeko tappelua? Meneekö teillä sukset ristiin? Miten te suoritutte tehtävistä ja pysytte siellä hengissä yhdessä? Sitten etäisyys maahan tuo siihen suuren eron verrattuna työskentelyn ISS:llä. ISS:llä pääset muutamassa tunnissa kapselilla karkuun, jos tulee joku tiukka tilanne, jos tulee sairastuminen tai onnettomuus. Sieltä päästään pois. Mutta sitten kun olet lähtenyt maapallolta kohti Marsia, sieltä ei ole takaisin tulemista. Sitten sinne mennään. Ei ole mahdollisuutta kääntyä takaisin. Myöskin ruoan tai muiden tarvikkeiden kuljettaminen täytyy suunnitella aivan eri tavalla ja paljon vakavammin vielä kuin ISS:llä, minne aika usein tulee näitä tarvikemissioita, täydennyksiä. Ja tämä etäisyys aiheuttaa myös sen, että signaalin välillä on viive. Ja se viive vaihtelee sen mukaan, miten kaukana ollaan maapallosta. Esimerkiksi Marsin ja maan välinen etäisyys vaihtelee, signaalin viive vaihtelee 3 minuutin ja 20 minuutin väliltä, siis yhteen suuntaan. Siinä ei voi käydä keskustelua samalla tavalla esimerkiksi komentokeskuksen kanssa tai perheen kanssa tai kenenkään kanssa kuin ISS:llä. Sitten yksi iso tekijä on painovoimakentät ja siis avaruuden painottomuus. Marsissa on jonkinnäköinen painovoimakenttä, niin kuin todettiin, mutta avaruudessa sitä ei ole. Ja tätäkin on testattu astronauteilla ja kosmonauteilla, miten ihminen reagoi siihen painottomuuteen. No, ihminen aika huonosti kestää sitä painottomuutta, tai oikeastaan sen jälkeen sinne painovoimakenttään palaamista. Eli tällainen astronautti kuin Scott Kelly vietti vähän aikaa sitten vuoden ISS:llä. Ja palatessaan sieltä oli voimaton lötköspaketti ja myös semmoinen tehohoitopotilas, joka olisi pitänyt saman tien kuskata sairaalaan. Elimistö ei pysy perässä. Nesteet kertyy väärin paikkoihin, sydämen toiminta muuttuu, näköä haittaa, iho kärsii. Se oli se Scott Kelly kertoo kirjassaan, miten hän ei niin kuin voinut nukkua, ei pysynyt pystyssä. Se olisi todella hurja. Ja tämä pitäisi ratkaista jollakin tavalla keinopainovoimalla esimerkiksi, koska ihminen huonosti sopeutuu suuriin muutoksiin painovoimakentässä. No tämmöinen Mars-alus sekä sinne mennessä että siellä Marsissa on hyvin suljettu. Siellä pitää pystyä kontrolloimaan meidän tarvittavia elinolosuhteita, lämpötilaa, painetta, happea. No sitä tehdään ISS:llä myös. Astronautit on melkein jatkuvasti jonkinnäköisissä
korjaushommissa kehittämässä ja korjaamassa sitä olemassa olevaa infraa. Myös ihmisestä toiseen tarttuu helposti mikrobeja, ja astronautitkin jatkuvasti ottaa kokeita, verikokeita, tutkii itseään, toisiaan. Tarvittaessa joutuu suorittamaan pieniä operaatioita, ehkä leikkauksia, siellä suljetussa ympäristössä. Tällaisia asioita täytyy ottaa huomioon, kun me halutaan ihmisiä lähettää pois maan pinnalta. Mutta mikään tästä ei ole mun mielestä mahdotonta. Kaikki on tehtävissä. Kaikki on jollakin tavalla kyllä ratkaistavissa. Että mä en myöskään halua sanoa, että ihmiset ei voi lähteä Marsiin. Se ei ole tarkoitus. Tätä Marsin olosuhteita ja Mars-missiosta selviytymistä on kokeiltu myös maassa. On monenlaisia tämmöisiä Mars-analogiakokeita. On tällaisia NS-Mars-leikkikenttiä, Flashline, Mars Arctic Research Station ja Mars Desert Research Station, missä saa ajalla Mars-mönkiellä pukeutua avaruuspukuun, käydä tutkimassa vähän ympäristöä, ottamassa näytteitä, harjoitella, minkälaista se olisi ihmisenä olla Marsissa. Ja sitten on tällainen High Seas-niminen analogiakeskus Havajilla. Tässä on siitä kuva, missä tutkitaan sitä, minkälaista olisi olla Mars-missiolla. Ja sitten oli tämmöinen Mars 500-niminen analogiakoe, missä tutkittiin nimenomaan sitä isolaatiota, eristäytymistä ja psykologiaa, mitä tapahtuu pitkällä missiolla. Tämä tehtiin kolmessa osassa. Ensin se oli lyhempi, sitten 100-päiväinen ja viimeinen versio tässä Mars 500-kokeesta oli 520 päivää. Eli 520 päivää, 6-henkinen kansainvälinen miehistö ja nimenomaan miehistö, naisia jätetty mukaan, kokeilivat sitä, minkälaista se on olla pienissä tiloissa ja simuloida sitä matkaa Marsiin. Heille oli myös simuloitu signaaliviive, he eivät voineet kommunikoida siihen sieltä maahan normaalisti, vaan myös siinä otettiin huomioon tämä Mars-matka. Tilat oli pienet, sieltä ei päässyt ulkoilemaan ennen kuin vasta, kun simuloitiin sitä, että ollaan pinnalla, sitten käytiin ulkoilemassa siellä pienessä tilassa. Tässä on Marsin pinta. Ja tämä koe meni sinänsä hyvin, että se saatiin siis suoritettua. Kaikki jäsenet olivat siis hengissä ja selväjärkisiä. Tässä saatiin hirveän hyvää dataa ja tutkimustietoa. Mutta kyllä siellä oli 4/6 oli psykologisia ongelmia, erilaisia, vähemmän tai enemmän vakavia. Se on ollut ongelmia esimerkiksi unirytmissä, mistä tietää, milloin pitää nukkua, milloin pitää valvoa. On passivoitumista, eli siellä ihmiset yhä enemmän ja enemmän vietti aikaa sängyssä liikkumatta mihinkään. Tappeluja siellä mun tietääkseni ei ollut, mutta semmoista erilaista niin kuin vaivaa kuitenkin. Mutta tämä antaa meille tosi paljon tietoa siitä, mitä pitää ottaa huomioon silloin, kun otetaan miehistö ja laitetaan pieneen tilaan. Ja tässäkin tietty nämä 6 henkeä oli valittu niin, että ne todennäköisesti tulevat toimeen siellä keskenään ja ovat kaikki ammattimaisia ja ammattilaisia. No entäs jos sinne otetaan sitten ketkä tahansa kuusi muuta ihmistä? Tietysti se on ihan eri juttu. Mutta että ainakin alkuun niin miehistöt täytyy valita hyvin tarkasti, että ne kestää sen Mars-matkan ja sen yksinäisyyden siellä. Tietenkin siellä on myös hirveä stressi. Tässä kokeessa ehkä niinkään ei, mutta esimerkiksi ISS:llä se on oikeasti stressaavaa, kun sulta hajoaa siellä jonkinnäköinen ilmanpuhdistin ja sä tiedät, että sun pitää korjata se, koska sulla ei ole toista varaosaa. Sulla on yksi varaosa ja sun pitää saada se korjattua ennen kuin se hajoaa ja sä et voi hengittää. Et se on varmasti niin kuin todella stressaavaa myös. Sitten loppukevennykseksi lukusuosituksia. Yksin Marsissa on kirja ja elokuva. Englanniksi The Martian suosittelen. Hyvin mun mielestä realistinen kuvaus Marsista lukuun ottamatta esimerkiksi sitä hillitöntä pölymyrskyä, mitä ei siellä oikeasti ole. Mutta yleisesti ottaen mun mielestä kuvaa hyvin sitä, mitä se voisi olla se Marsissa asuminen. Sitten tämä astronautti Scott Kellyn kirja Vuosi avaruudessa. Todella hyvin kirjoitettu ja siinä kerrotaan se hyvin inhimillisesti, miltä se tuntuu olla vuosi erossa lähimmäisistään ja vuosi siellä stressissä ja mitä se aiheutti ihmiskeholle. Sitten tällainen hassuttelukirja Packing for Mars, kirjoitettu hirveän humoristisesti, mutta on täyttä asiaa. Miten siellä esimerkiksi avaruudessa kakataan, siis todella hauska kirja, mitä siellä syödään, minkälaisia avaruusmissioita on ollut, miten ihmiset on siellä selvinnyt alkuun, kun on esimerkiksi 2 viikkoa
oltu pienessä kapselissa paikallaan mätänemässä puvun sisään. Se on ihan mielettömän hyvä kirja. Ja sitten suomalainen Hannu Karttusen kirja Matkalla avaruuteen. Jos Suomen avaruusteknologian historia kiinnostaa, niin lukekaa ehdottomasti tämä. Tässä kerrotaan Suomen avaruusteknologian alkuvaiheet. Toki muutenkin oikein hyvä kirja. Siinä oli, mitä mulla oli sanottavaa. Meillä on Twitter-tili FMI Space meidän avaruustutkimusryhmillä, mitä voitte käydä seuraamassa. Ja lisätietoa ILN avaruusjutuista on myös space.fmi.fi. Kiitos. Kiitos. Nyt jos otetaan yleisökysymyksiä, niin nostakaa käsi pystyyn. Mä tuon sinne mikrofonin, että saadaan livestriimiin myös kysymys kuuluviin. Marsista kysymyksiä. Aivan taatusti löytyy Marsista kysymyksiä, että se pitää vain uskaltaa esittää. Siellä. Joo, mua rupesi kiinnostaa tämä matka tie sinne, niin mä oon ymmärtänyt, että ikkuna Marsiin avautuu aina joka toinen vuosi, kun ollaan niin kuin jotenkin lähekkäin, mutta kuinka paljon pitää ottaa lisää polttoainetta, jos menisikin niin kuin nopeammin ja suorempaan, eikä pyrkisi vain säästämään sitä energiaa, koska se on, kun se matkan pituus on nyt 8 kuukautta, niin se on ihmisellä aika niin kuin pitkä, että mitään ei tapahdu, että kivempi olisi mennä kuukaudessa, niin kuinka mahdotonta se on, niin kuin, mutta kun vähän tätä matkan pituutta ja kestoa valaista. Joo, toi on kyllä tosi hyvä kysymys, että jos meillä olisi siis rajattomat määrät polttoainetta, niin kyllä sinne varmaan päästäisiin jonkin verran nopeammin, mutta mä en kyllä pysty nyt heittämään lonkalta, että miten paljon enemmän polttoainetta, koska nykyinen teknologia rajoittaa meitä. Raketit, mitä me käytetään, me ei voida työntää sinne tavallaan määränsä enempää polttoainetta, vaan se on mitä sinne pystytään laittamaan, ja se 2 vuoden välein on se paras ikkuna. Ja tavallaan se ei ole välttämättä helpoin, mutta se on se paras. Että se on tavallaan semmoinen sekä riittävän nopea että sitten polttoainetehokas ikkuna. Mutta eri teknologialla sinne saattaisi olla mahdollista päästä nopeammin. Kyllä te pystytte siihen. Niin, että sieltä Marsista, jos olisi vettä tänne maapallolle, niin jos sitä vertaisi tänne maapallon veteen, niin kuinka erilaista se olisi? Tosi hyvä kysymys. Todella hyvä kysymys. Se on varmaan aika monen Mars-tutkijan unelma tuoda sitä vettä tutkittavaksi. Tai tutkia siellä, se on myös mahdollista. Me voidaan robottitutkijalla tutkia sitä Marsin vettä. Se luultavasti olisi erilaista, se olisi luultavasti suolaisempaa ainakin. Ja eikös myös ole niin, että jos me verrataan vettä eri taivaankappaleilla, niin se on myöskin vähän niin kuin kemiallisesti myöskin erilaisia. Että, se on, jos puhutaan, jos tietää käsitteen isotooppi, niin voi olla sellaista vähän raskaampaa vettä. Sen veden vetymolekyylissä saattaa olla tämmöinen ylimääräinen neutroni siellä sitten. Että nämä on tässä niin kuin kemiallisia sormenjälkiä, että kaikkien vesi on vähän erinäköistä. Joo, kyllä. Sen perusteella pystytään jäljittämään, milloin se vesi esimerkiksi sinne on tullut tai mitä se vesi on kokenut. Aivan, joo. Erittäin hyvä, että tulee kysymyksiä, koska muuten mä rupean kyselemään tyhmiä. Yes. Mulla on tällainen kysymys niitä fiktion kirjasta niin kuin rakentelmia, jossa voi asua Marsilla. Että mitä uhkia on niin kuin niiden säästämistä siellä Marsilla ja sitten miten sitä rakentaa, jos sitä tuotaa maapallosta? Anteeksi, mä kuulin tosi huonosti. Niitä fiktion kirjasta otettuja rakentelmia, jossa voi asua siitä Marsissa. Että miten niitä voi rakentaa ja sitä tuottaa? Se on varmaan joku IKEA-tyyppinen versio 2.0 juttu. Niin,
Ja sitten mitä uhkia sitä niin kuin rakennuksia odottaa siihen Marsissa? Siis nimenomaan siis miten se rakennetaan. Joo, ja sitten mitä uhkia siinä on? No sehän on siis asia, mitä tutkitaan. Sitähän ei ole päästy kokeilemaan vielä sinne Marsiin. Mutta esimerkiksi maapallolla me voidaan luoda materiaaleja tai aineita, mitä meillä on Marsissa, ja sitten kokeilla sitä, miten me saadaan jollakin tavalla valmistettua sitä Mars-materiaalia. Sitä ei ole vielä valmiina olemassa, mutta mä en epäile yhtä, etteikö se teknologia valmistuisi. Mutta mitä uhkia siellä Marsin pinnalla liittyy asumuksiin, on esimerkiksi se, että siellä täytyy olla se suoja säteilyltä. Ja täytyy olla paksut seinät ja semmoinen materiaali, joka suojaa metsillä säteilyltä. Ja tietenkin kestävä mielellään, ettei siellä tule hirveän paljon hätätilanteita siitä, että joku seinä romahtaa. Eikö vähän aikaa sitten ollut kyse tai puhetta tällaisesta niin kuin yhden suunnan lennosta, että joku vapaaehtoismiehistö niin kuin tekisi yhteen suuntaan, että siinä kohta, kun nykyisellä teknologiahan se kahteen suuntaan voi olla vähän niin kuin haastava, niin saataisiin niin kuin nopeutettua sitä, että milloin se tapahtuisi. Ainakin muistan kuulen joskus tällaista. Joo, olisiko se ollut just tämä Mars One, jolla oli yhteen suuntaan lippuja tarjolla, ja sinnehän löytyi siis hyvin paljon vapaaehtoisia. Mutta tällä hetkellä mä en tiedä, että kellään olisi tosissaan nyt suunnitelmia tämmöiseen yksisuuntaiseen lentoon. Mutta kyllä sinne näköjään oli halukkaita. YouTubessahan on paljon kuvia Marsista, että siellä olisi joitain keinotekoisia rakennelmia. Miten suhtaudut näihin tietoihin? Joo, mä oon huvikseni katsellut joskus näitä YouTube-videoita, kyllä. Ne on tosi hauskoja. Yleensä siinä on kyse siitä, että sattuu olemaan kuvakulma ja varjo sillä tavalla, että siellä oikeasti näyttää olevan joku rakennelma. Mutta mä en usko, että siellä oikeasti on, koska monesti on samasta paikasta saatu otettua sitten toinen kuva ja voitu todentaa, että ei siellä ole. Yhteen aikaanhan uskottiin, että Marsissa on kasvot. Sieltä oli otettu kuva Marsin pinnasta hyvin kaukauhulla resoluutiolla, missä näkyy olevan naama. Ja sama paikka kuvattiin myöhemmin paremmalla resoluutiolla uudella kameralla, ja siinä ei todella ole mitään, mikä voisi näyttää naamalta. Et mä uskon, että ne on vaan tällaisia harhanäköviä. Joo, vielä yksi näistä. Nähän, niin kuin sanoit, niin ne alukset desinfioidaan maassa, jotka sinne lähetetään johtuen siitä, että pelätään, että maan bakteerit jollakin lailla niin kuin viihtyisivät siellä liiankin hyvin, ja jos siellä mahdollisesti olisi jotain omaperäisiä bakteereja, niin siitä voisi koitua jotain ikäviä seuraamuksia. Mutta onko sulla tietoa, että minkälaiset maan bakteerit kuvitellaan siellä parhaiten voivan viihtyä? Mitä vastaan itse asiassa ne niin kuin desinfioidaan nämä meidän alukset? Onko meillä joku erityinen bakteeri, joka olisi kuvitella olla erityisen voimakas just siellä Marsissa ja viihtyvän siellä? On ihan hyvä kysymys. Varmaan joku biologi voisi olla parempi vastaamaan, että mitkä on kestäviä bakteereja. Mutta kyllä esimerkiksi karhukaisetkin selviäisi Marsissa. Nehän pystyy tavallaan poistamaan kaiken nesteen itsestään ja olemaan semmoisessa hibernaatiotilassa. Et periaatteessa Marsissa selviäisi semmoisetkin pienet alkuoliot, mutta ei niitä nyt sillä tavalla eläviksi voi kutsua, jos ne on täysin semmoisessa niin koomatilassa. Mutta on mahdollista periaatteessa varmaan hyvin monenlaisten maan mikrobien selvitä sinne ainakin jonkun aikaa. Mutta kyllähän siellä säteily esimerkiksi on semmoinen, mikä tappaa ja desinfioi. Mutta me ei ota tästä riskiä siltikään. Että kyllä säteily hävittää sieltä kaikki. Mutta sitten näillä Mars-laskeutuilla on eri kategorioita, miten tarkkaan ne steriloidaan. Että jos me ollaan menossa Marsin pinnalle ja vieläpä alueelle, josta etsitään elämää tai jossa voisi olla elämää tai on ollut vettä, niin silloin se on paljon tarkempi vielä se prosessi, kuin jos me mennään jonnekin alueelle, mistä me ei etsitä vettä tai elämää. Että se myös vaihtelee se steriloinnin luokka. Itse asiassa pitikin just kysyä tuosta steriloinnin luokasta, että mä just ymmärtänyt, että niitä steriloidaan eri tavoilla, niin onko Marsin pinnalle lähetettävät elämää etsivät luotaimet, niin onko ne ikään kuin, onko jotain luotaimia, mitä steriloitaisiin vielä enemmän kuin niitä, vai onko ne nyt silleen niin kuin kaikkein steriloiduimpia? Kaikki tiukin kategoria on tämmöiset näytteen haku- ja näytteen palautusmissiot. Että se olisi todella noloa palauttaa meille näyte Marsista, josta me löydetään niin kuin omat mikrobit.
että se ei todella ole tarkoitus. Että se on kaikista tiukin kategoria. Niin, että siinä on mukana sitäkin, että ei haluta niinku niitä omia tutkittavia näytteitä kontaminoida, eikä välttämättä niinkäs se, että viedäänkö sinne Marsin pinnalle jotain. Joo, se on kumpaankin asutetaan suuntaan. Mars vahingossa. Niin, se toimii kumpaankin suuntaan kyllä. Me halutaan viedä meidän pöpöjä Marsiin, eikä me haluta meille mitään mikrobeja muualta. Vielä yksi kysymys, jos semmoinen löytyisi. Takana. Vielä tuosta varhaisesta elämästä maapallollakin, niin se lienee perustu johonkin typpeen ja piihin ja RNA-ketjuihin. Niin onko mitään arvioita Marsista, että jos siellä olisi tavallaan jotain elämää, niin minkä tyyppistä se on? Että jos ajatellaan vaikka kilometrien syvyydessä kalliossa, niin kuin meilläkin löytyy, niin miten siellä mahdollisesti? Onko sitten minkälaisia ajatuksia olemassa? Siis on varmasti. On varmasti paljon ajatuksia, koska on täytynyt miettiä sitä, että miten me löydetään se elämä sieltä. Mutta me ei voida tietää tietenkään, mitä sieltä löytyy. Mutta sen perusteella, mitä me tiedetään elämästä maapallolla, niin meillä on arvauksia, minkälaista elämää siellä voisi olla. Ja sitten sen perusteella me keksitään menetelmiä, millä me se elämä voitaisiin löytää sieltä. Mutta mä en osaa sen tarkemmin valitettavasti siitä sanoa. Kiitos. Meillä oli jotain näpisteltävää. Ante, ei näpisteltävää, vaan näpelöitävää. Älkää näpistäkö. Täällä edessä mä kerron, mitä mulla on. Mitä sulla on siinä asiassa? Mulla on täällä tämmöistä marssimulanttihiekkaa. Ei ole peräisin Marsista, mutta on maapallolta löytyvistä aineista kasattu tällainen maaperänäyte, joka näyttää ja tuntuu ja on kuin Marsin maaperä. Ja sitten täältä löytyy Ursan Mars-meteoriitti, jota saa hypistellä. Tervetuloa tänne eteen sitä katsomaan ja kiitoksia kaikille kuulijoille. Kiitos.